Nauhoitus aloitettu. Nauhoitanko minäkin? Nauhoitus sinä, kun sinä olet johtajana. Nauhoitan. Mulla on backup-nauhoitus. Hyvä laki hirviästi tämä peli nyt. Joo, se on tässä alussa. Tai no niin, sulla voi kyllä vähän olla ongelmallinen tää, kun sulla on muutenkin varpirit silläkin lagiin, niin täällä voi olla paljon ongelmallisempaa. Täällä tosiaan näitä maaobjekteja ja lentokoneita riittää. Meillä on 2 monia sieltä eessä, tää voi kestää tää lähtö. Haapisilla ei tietysti vielä kone käynnissä. Ootteko te isseksenne siellä kentällä? Ei, kyllä meillä on nuo 2 niin todennäköisesti AI-broosteria lähti tuosta ääntä. Haapis laittaa ne kontrollit tarkistaa. Joo. Tähän puhuu suomea meikäläiselle tämä peli. Tarkistapa muuten niin ohjainpinnat. Vedäpä tikkuu. Joo, nousee ylös, painu alas. Force feedbackia ei vaan oo. Ainakaan näin tässä vaiheessa. Joo, pystytkö sä lentää? Katsotaan. Nyt on suunta parannut. Joo, no mutta tähän peliin et kerennyt valitettavasti, että... Mutta onks tää nyt niinku valmis vai? Ei se, niin no se on sitä vaille valmis, että sillä laittaa ne oikeat modit vaan päälle ja niin Mutta niin katsotaan sitä sitten ennen seuraavaa peliä, niin se ei oo kuin muutama sekunnin homma se. Aati on vissiin minun takana. Vissiin. Se pitäis kannattais koittaa, että pelaaks tää? No sitä ei oikein missään pysty kokeilemaan, mutta kuin tällä serverillä, että mä oon nyt sulettuna tämä serveri. Mennään offlineissa. Niin, kyllä sä pystyt offlineissa testaamaan, että lähteekö se päälle, joo. Polkaisepa polinta Haapis. Joko isedi lähti? Isedi rullaa. Okay. Toimiiko? Ei näy, että liikus. Ei kun niin, se kenttä alkaa varovata, ota sitten varovasti, se kenttä alkaa vasta myöhemmin perkulle. Okei, joo. Toimiiko? Kentällä, joo. Se siitä missionista mä oon sitten romuna kentällä läpi. Okei. Okei, pyritään niin yhdistämään nämä lentuet sitten. Missä se kenttä tässä on? Oot sä mun takana, näetkö toimiko peräsi? Sivuperäisin ei liiku minusta. Ei liiku. Joo, ei kun liikkuu. Joo, öitä. Joo, ei mulla ole polkimia ollenkaan, mulla on sauvasta vaan. Okei, mutta toimii kuitenkin. Joo, sinäkin niin älä kiihytä, niin kun lähet sitä kiihyttämään, niin älä kiihytä, niin heti niin kun lähet täysiä kiihyttää, vaan me alle 40, jotakin 20 maks. Niin tässä on pöpelikköä ensin jonkun matkaa ennen kuin päästään tuohon kentälle. Mutta suoraan eteenpäin kuitenkin siitä. Mä katon vähän noita ohjaimia, että joo, varmasti. Että jos tuntuu, että et pysty lentämään, niin ota ainakin kone niin ylös kentältä ja laskeennu. Koska muuten se niin lasketaan, että se on tuhoutunut. Okei. Jaha, no nyt me on ilman aivoja täällä. Aivoja? Eli isediä. Niin. Joo, no hommaut tänne Batsfordin suuntaan. Mistä mä lähdin? Oliko se tämä AK-20? Svartnessi olit sinä, eli Antti Paavo 17. Se niemennokka. No oli siellä tuo nimikin jossain. Zoomailee. Joo, se on aika pienenä sillä. No mihin ja me ollaan Batsfjordissa, eli Antti Kalle 20. Tuu sitä pohjoisrantaa myöten, niin kaikkea pysyy kartalla. Kuuluuhan tämäkin muuten. Kuuluu.
Joo, no, että muistinko vaan laittaa tuon joikkatangetti nappiohjelman päälle. Tää toimii nyt sitten, se latas ja niin poispäin. Joo, no hyvä. No, kun ei ole vielä noustu ilmaan, niin mä pykän laittaa tuon huoneen oven pienemmälle, että mä häiriät tota. Tuo DSC Performance tarkoittaa. Ja takas. Niin mitä Aati kysyi? DSC Performance, mitä tuo niinku meinaa, mitä tuonne chattiin tulee. Se niinku kysyy serveriltä, että niin miten kovalla teholla prossu käy ja Okei. muistaakseni FPDJissä ei tietenkään noita DSC-komentoja ole. Mutta niin on siinäkin jotakin. Mikäs Haapiksen tila? Heiluu sivuperäisin. Oikea. Heiluuko sun tämä nyt sivuperässä? Joo, sulla on oikealle nyt vasemmalle. Oikealle. Okei, nyt toimii jalkapallokivet. Varmista siivekkeet. Käännäpä oikealle. Kallistapa oikealle. Siivekkeelle. Mä painan nyt oikealle jalkaan, niin meneekö se oikealle vai? Vasemmalle. Se on väärinpäin. Nyt on vasen jalka pohjassa. Meni oikealle, eli väärinpäin. Menee just väärinpäin. Kontrolloista voit vaihtaa toisinpäin. Controls-valikosta. Painat vaan polintaa niin, että tulee se miinus siihen, miinusmerkki siihen tilalle, tai plusmerkki, jos se on miinus. Joo, nyt on miinus. Entäs toi jarru? Onko toi jalkajarrut niin brakes, niin onko tässä hotas kontrollissa ihan ilmeisesti joo. Sitä ja sitten se on hankala testata, se olisi kannattanut offlineissa tietenkin testata, että onko ne sulla nyt oikein päin ne jarrut, että onko se koko ajan täysillä jarruttaa vai on minimillä. Joo. Mä katsoin, tässä oli B. Joo, kannattaa ehkä nappijarrua käyttää nyt. Tänne voidaan sitä jotenkin testata, niin kun laittaa pikkusen kaasua, niin huomaa, että lähteekö liikkeelle vai ei. No mä äsken kokeilin, mutta se lähti vähän joo, niin se oli totta kai se lähti väärään suuntaan, kun oli jalkapoliin väärinpäin. Pysyy paikallaan, eli ilmeisesti on jarrut pohjassa tällä hetkellä. Joo, nyt toimii. No niin, se on siellä sun niinku, nyt kello 11 se kiitotie, näkyy semmonen ruskia. Mutta älä kiihytä vielä tosiaan, se on pövelikköä siihen asti. Joo, näkyy toi missä toi... Onks toi nyt tuulipussi, niin siinähän se varmaan... Ei oo tuolla oikealla, vaan siellä sun vasemmalla tällä hetkellä kello 11 sinun, melkein kello 10. Ai se on tossa, joo. Ruskea semmonen läntti siellä näkyy, mutta sinne todella varovasti menee sinne. Joo. Lähdetäänkö me rullaille sinne päin? Joo, lähdetään vaan. Äkkiä ilmaan. Me ollaan jo aika kauan tässä kykitty. Missäs muuten pelikello tässä koneessa? Tuolla. 10 minuuttia ollaan oltu kentällä. Pelin voice on nyt niin kovalla, saatana, että... Paina eskiä ja mene sound setuppi. Mitä? Eskiä ja sound setup. Ootas mä koitan. Master volumea pienemmällä. Joo, se on täysillä.
vaikka 1/3 aluksi. Ei tarvitse niinkään puoleen väliin kun laittaa, niin se on ihan hyvä. Mm-hmm. Noin. Mulla on tässä parikymmentä kilsaa vielä siinä. Joo. Jos oli tuo Anttikalle 20. Joo. No nyt Vasta kuulee johtaja. puhettakin. Varovasti rullaile sinne. Silleen niinku tyylin 20 kmh, mutta ei sitä kovempaa. Ei tehovipu toimi mitenkään. 110 teho, ei mitään kierroksia. Ei kierroksia. Joo, ei ota, pitää katsoa varmaan kontrolleista. Pitsi on varmaan täysissä 0. Sun pitää säättää pitsi sajalla. Onko sulla johonkin asetettu johonkin niinku ruuiin pitch? Ja täällä on Increase Engine Power, varmaan se. Mikä? Mä katsotaan kontrolleista. Niin, siellä hotaskontrolleissa on niin pitch control. Otas sit täällä ihan alhaalla. Joo, prop pitch. Onko sulla siinä joku akseli? Ei, mutta ei se oo tehovipu, se on taas sitten niin Ei, mutta jos sä sait sajalle 10% tehot, niin sä... Ei nouse kierrokset ollenkaan. Niin, mutta jos teho meni 110%, niin kyllä se tarkoittaa, että sun kaasu toimi. Jos sä näet, että se throttle niin menee 0–110, niin kyllä se sun kaasu silloin toimii. Mutta nyt on joku muu, sulla on proppitsi, niin varmaan niin täysillä. Niin se ei väännä. Joo, näin on. Sulla on proppitsi täysillä. Eli niin sun pitää asettaa proppitsille nappi. Okei. Okay. Eli löytyy, hetkinen. No jos sulla on joku vapaa ruui siinä, niin joikassa tai jossakin, niin tosiaan sillä hotaskontrolleissa on se prop pitch. Mutta niin jos ei ja joudut käyttämään nappeja, niin se löytyy, hetkinen. Prop pitch tuossa. Joo, increase, decrease, prop pitch on täällä, niin noin 1/5 alaspäin. Tai joo, tuota sinne. Aircraft controllejen alla siis, eli siinä joo. on increase, decrease, prop pitch. Increase. Miksi se ei ota tätä mun sauvasta tätä tehovipua? Kyllä se ottaa, jos se throttle, jos se liikkuu 0, tai tulee nuo prosentit tuonne oikeaan laittaa, 0–110. Ai niin joo, ei kun niin proppitsia piti katsoa. Niin, sun pitää laittaa proppit 100%, sulla on varmaan 0 se. Sulla on kato lapakulma niin jyrkällä, että se ei pääse kiertämään se kone ollenkaan. Joo, elikkä increase prop pitch, niin laitaks mä siihen nyt sitten? Laitat 100%. Vai onko se decrease kummalla suunnalla se nyt menneekään, koita jompikumpi. Jaha, aati ilmeisesti näkyy jo sieltä. Joo, perillä. Ollaan vielä kentällä. Omaan tahtiin. En tiedä, pitäisikö mun niin lähteä jo tästä niin haapistulleesta, kun Me vaan. sitten kun pääset. Joo. Kovasti se pöllyyttää, mutta ei se liikkeelle lähde. Ei sulla ne jarrut nyt oo, mutta se ei tunnu, että se kiertäskään. No ei tää nyt lähde mihinkään.
Eihän sulla nyt varmasti ne jarrut on niinku päällä. Kuuntamo rulla. Ei onnistu. Sun pitäis saada ainakin ilmaa se kone, niin sitä ei menetettäisi. Nee. Tää olisi pitänyt nää saatana userit ja nää configit laittaa, niin tää olisi sillä selvä. Vittu kun mä en muista näitä Ei vaan muista. Kuuntamo vasemmassa karrossa. Onko se aati missä? Perässä. Okei. Lähetäänpä itään. Pisa vartioi tätä kenttää ja huutaa sitten kovaa äänen, kun viholliset hyökkää, niin me tullaan apua. Mitä? Ja sitten kuulkaa raivokas trimmaaminen. Mä vähennän tehot vaikka, olkoon tämä nousuajan 80%. Saatko sä jotakin kuvaa, että mikä tässä on niinku isot linjat? Joo, siis niin siellä käy niin pommittelemassa niin hänkkelit ja niin mersut niillä suojakoneena ja me ollaan niin takasuojukset. Takaa. No niinpä tietysti. Kyllä ne viime tehtävässä oli hyökkäillyt kentille, ne oli aika paljon saanut tuhoa aikaiseksi, niin kyllä tämä on tärkeä tehtävä silti. Nyt ei kyllä toimi yhtään tuo Volt Sensori. 5 sekunnin välein pomppailee. Siinä rasittaa. Millähän tää pitsi pitää olla? 100. Eikö sulla vakiona joku... Eikö noista numeroista saanut vaihtoa sitä? Naputtelepa siellä. Niin, oliko ne shifti-pohjassa numerot? Nyt on pitsi 100 eikä lähde mihinkään tää kone. Joo, no tarkistapa mikstuura sitten seuraavaksi. Mikä? Mikstuura. Ja sulla kone kuitenkin mylvii siinä niinkö? Joo. Niin mitä, no, siis miten, tuleeko sitä... Soksit? Niin, ettei sulla soksit on päällä. Control C. Niin. Ahaa, onks tässä sellainenkin? On. Aina ollut. No siitähän se tietysti johtuu. Joko lähti? Ei se lähde ainakaan Ctrl C:stä. Sanoiko se, että jocks enable tai Ei jocks? sano mitään. Ei sano mitään. Joo. No kyllä se pitäis huomata se silleen, että räjähtää se kone. Näin on, pitää etsiä missä se on. Niin kyllä se Ctrl C on normaalisti, siis ihan defaulttina. Käännetään aati vähän tuohon etelämästä, niin että mennään tuon niin rannan myötäisesti. Mäpä lähdetään kääntämään tästä hitaasti. Joo.
K125 näin aluksi. Tää on kyllä hankala, kun tuot kauhia sumuun, niin miten tällä ketään näkee ikinä. Maataistelukoneita varsinkaan. Ehkä jos IT ampuu niitä nyt sitten. Niin. Pitäisikö meidän pysyä tällä korkeudella? Se pilvien alla. Joo, tokko tarvii hirveen korkealle mennä. Mä otan 60 tehot. Saanko sieltä pommareita? Taisi olla Bombers. 11 kellossa. Joo, no eikö ne, niin ne huutelee suomeksi ne meidän brewsterit, sen tietää siitä. Kumpikos tää on Toggle Arresting Huukki vai Toggle Shock? Toggle Shock. Mulla ei oo siinä mitään. Mä laitan siihen se kontrolli ja se. No, sieltä se ehkä löytyy. Jaa, no ei se kyllä ideksi ole sitten mun mennä päällekään. Niin totta, ei se kyllä oletuksena päälläkään. Niin. Totta. Ja kun minusta se Haapiksen kone kuitenkin liikahteli vähän, tärräs ja silleen, jos on choksit päällä, niin se ei liiku yhtään. Niin, se on aivan valettuna betoni. Mm. Totta. Se niinku kallisteli Haapiksen kone ja silleen vähän tärräili, kun niin se Joo. sinne tai laittoi moottoria. No onpa jännä. Se nousee, kun sulla se niin vasemmalla alhaalla on tuo, missä on puoliksi punainen tuo mittari, tuo manifold pressure, niin nouseeko se, kun sä aloit kaasua? Nousee. Okei. Kyllä kierrokset nousee. Ei Kierrokset siinä nousee, okei. Nousee. Joo. Ja nyt pitsi on satasessa ja ei tää vaan lähde mihinkään tää vei. Löin tänne Jarrut. Sulla on varmaan jarrut Saatko niinku sulla on negatiivisena jarrut. Niin, panepa jarru pohjaan. Niin, panepa jarrut pohjaan, niin se lähtee liikkeelle. No joo, nyt lähti. Okei, ota kaasu pois äkkiä. Ota kaasu pois äkkiä. Ne on negatiivisena. Ne on väärinpäin. Käyt vaihtamassa nekin samalla lailla kuin sen pyrstön, sen peräsimen. Eikö se on mun yhden napin alla tää breikit? Molemmat jarrut. Siis onko sulla siis niinku wheel brakes-nappi? Joo. Että se ei oo niinku hotassin kautta? Ei. Ootas mä käyn kattoo. No käy painamassa uudestaan se nappi. Wheel brakes. Nyt on vain join button 8. No nyt toimii paremmin. Joo. Joo, lähde siitä niin itään, no, kun oot saanut koneen ilmaan, niin lähde itään ja niin lähde sitä no, sitä hankalaa nyt sitten täällä nyt tietenkin merta näkee, mutta meri siinä on kuitenkin sun pohjoispuolella. Jos vilkaset karttaa, niin sä oot siellä Antti Kalle 20 tällä hetkellä.
lähde itään ja sitten kun oot siinä, niin niinku se tietenkin rannikko saavuttaa sinut, kun se silleen viistosti niin menee tuonne niin kaakkoon se rantaviiva, niin sitten lähdet sitä rantaviivaa niin suunnilleen 125 suuntaan meidän perään. Me lennetään tällä hetkellä 2220 korkeudessa. Joo, tää kyllä pätkii aivan älyttömästi tää mun peli. Jaa, no jos tuntuu siltä, että et pysty lentämään, niin ota vaan ylös ja laskeen. En mä kyllä ketään ampumaan pysty, mutta... Voit olla lisää silminä. Jos vaan jaksat. Niin. Joo. Jos tuntuu tunnelmassa mukana. Niin. Jos tuntuu... Onko se ihan diasoona vai? On joo. Tää on yhtä suttua. Koputetaan puuta saman tien, niin mulla tällä hetkellä toimii tosi hyvin tämä Sunsforward Sensori. Jopa niinku nappia tottelee tällä hetkellä. Okei. Okay. Yleensä se tottelee vaan akselin pyörittelyä, mutta niin Joo, mä oon unohtanut, tai siis lopettanut koko napin käytön. Joo. Svartnesin kenttä kello 2. Joo. Onpas tää nyt kiva. Tässä vähän kuikin alaspäin. Joo, tuossa on merisatama tuossa saaressa. Tai siis niin tämä niinku Aquafieldi niin sanotusti. Vesitasokenttä. Tässä mikä saari jäi tähän meidän niinku alapuolelle. Tai väliin. Käännellään tästä kohta etelään. Niin Haapis me ollaan tällä hetkellä Antti Paavo 18 suunnilleen. Joo. Me tästä käännytään sitten etelään tuussakin tätä kautta niin samaa reittiä. Niin. Mun ei varmaan kannata tästä kentältä lähteä yhtään mihinkään. Tää menee niin suttuseksi tää juttu, että... Okei, no pysy. Jos jaksat lentää, niin lennä, mutta voit laskeen tuo myös. Että... Seuraavaksi grafiikka-asetusten kippuusi. Niin, tai pelikoneen päivitys. Tai pelikoneen päivitys varmaan on seuraava. Budjettiin merkintä seuraavalle kuukaudelle, että 1000 euroa. Niin. 1000 euroa pelikone. Joo. Itellä on tässä nyt vähän nyt tästä duunissa missä nyt on, niin nyt tarjottiin, mä oon ollut määräaikaisella nyt. Niin tarjottiin vakipaikkaa, mutta sitten mulla on tarjottu toisesta paikasta myös vakipaikkaa ja vähän parempaa palakkaa, niin nyt vähän semmonen henkien taisto, että... No, positiivinen ongelma, vois sanoa kuitenkin. Te kerennyt vähän niinku kaverustua ja olevua jo tuohon paikkaan, niin siinä mielessä ei vihtis lähtiä. Käännytäänpä etelään. Käännähän siltä ensin. Ok, käännän. Mä oon tässä ihan vierestä. Käännän vikkelästi. Etelä. Ei tää kyllä varmaan tällä koneella onnistu sitten tämä skortsi lentäminen, jos tää näin tökkii. Joo, se on vähän kuulostanut jo aikaisemminkin siltä, kun Warbirdsillä ärräpäätä lentää. Tietokonekauppaa huomenna. Joo. Näin se vain on. Se on jännä, että vaikka on yli 10 vuotta vanha peli, niin se ei siltikään vyöry.
Tämä Niin, taitaa sen olla verran yli 10 modailtu. vuotta jo. Joo. Onhan tähän tullut näköä. Tämähän näyttää pirun hyvältä oikeastaan. HSFX. Tässä on meillä kyllä pirusti lääniä. Mennäänpä pikkusen alemmas, kun nuo pilven niin alareunat tulee, niin haitolla. Tää track-kierräkin vähän toimii niinku silleen hidastetussa kuvassa saatana. Riittäisikö tuo 2 tonnia? Pää tosiaan Aatillakin niin väkkärällä, että katellaan joka suuntaan. Joo, niin mä tässä tähystelen. Vähän tuntuu kyllä, että ei tuu näkemään, jos siellä joku menee. En tiedä. No ihmeen hyvin ne näkyy kyllä, mutta se sattuu olemaan justi, että ne oli aurinkoa vasten ne 3 I-16. Niin, saattaa olla. Tää on kyllä tämän trimmaaminen, tämä ei pysy yhtään niinku On, ihan jatkuva. koko ajan saa trimmaa. Tuonne kyllä on ihan mahdollista, että näkee tuonne justiin aurinkoa vasten merta vasten, niin sinne voi nähdäkin aika hyvin viholliskohteet, mutta sitten tuonne toiseen vastakkaiseen suuntaan, niin ei tuonne enää mitään. Sellaista harmaata massaa vaan. No, me ainakin nyt lennetään vähän eri reittejä kuin ne AI-koneet, että niin ja eri aikaa, niin jospa ne äkkäis. Jonkunlainen harava. Harva. No ei tosta erota, että missä niinku meri loppuu ja missä taivas alkaa. Joo, ei paljon kyllä. Olipas mielenkiintoinen ottaa tämä laskuun muuten. Hehe, töksäskö? Ei, kyllä mä tän ehjänä sain tähän. Joo. Ei vaan tarkoita, että se että lagiitti niinku. No lakit joo, kun pysähtyy 100 puolen sekunnin välein kuva. No joo, mut en mä tässä jaksa istuskella enempää. Jees. Joo, ei sitä kannata. Päivitys. Ei, halvallahan niitä saa nykyisin. Joo, ei tarvi. Ei high-endia, vaan joku i5 ja käljen näyttiksiä. Niin on. Ja muistikin on ilmasta melkein. Joo, pitää Ja vielä SSG-levy kannattaa olla. viispelle vierettämään, Joo. niin se laittaa. Jaha, nyt on hävittäjiä jossakin. Okei. Olisi pitänyt näyttökin pyyhkiä. Ennen tämmöstä tähystysmaratonia. Ja mä näköjään tulla nyt vähän koko ajan alaspäin. Hitaasti. No, eipä haittaa kyllä. Ketkä siellä niinku laskeutuu? Ne on todennäköisesti niitä siirtolentoja, niin ne on tulee uusia koneita, niin Joo.
menetettyjen tilalle. Pannaanko toi userikansio on muuten tähän juureen kanssa, eikö? Niin, jos kopioit jostakin muusta versiosta. Niin. Mä en kyllä muista. Kato silleen samalla lailla, miten se on siellä, mistä sä kopiotkin. Joo. Tässä juuressa tuo useri näyttää olevan. Joo. Itse taisin kai laittaa. Kannattaa tietysti ottaa backupia aina, jos epäilyttää. Joku menee rikki. Joo. Ja konfikiin näyttää olevan tässä ihan. Joo, mutta niillähän se hoituu. Joo. Joo. Lentosuunnitelman mukaan meidän pitäisi kääntyä jo takaisin. Otetaanpa ristikäännös pohjoissa. Selvä. Käännän. Ota sä pikkusen viivästetysti. Joo, mä ottelen vähän jälleen. Pohjoinen. Missään ne temppeli. Jäinkin tälle puolelle, oli niin paljon separaatiot. Ei risti, vaan joku muu. Untava unohdiksi laittaa tähän Warbirds-serverille tämän peliin niinku sen pelijuureen sen uuden sen, missä on ne... Mitä? Joo. Ei tähän toimi tämä F-osiolta tää peli. Mitä se sanoo? Käskyosoitteessa 0x0fb 0a57 viittasin muistiin osoitteessa. Niin, 0. se oli se, joo. Joo, se, niin, se on jotenkin rikki. Se pitää, niin, pitää ehtiä niin, 409 puhas. Ja niin, asentaa siihen Ultrapack 2 uudestaan, tai 201. Ja... Joo. Mulla on kyllä niin, paketit tallessa, että... Okei. Mutta ei tänään. Ei tänään, joo. Katsotaan joku toinen päivä sitten. Joo. Tehän on nunnupia kerennyt. Mulla ei oo brewstereita lennä kuin tuolla, missä meidän pitäisi nyt tai mistä me lähettiin. Tai sen... Tämän lentueen, niin ne 2 koneetta... Eikö sen Isedin lentueen, niin ne 2 konetta, mitkä jäi AI:ksi. Niin ne lentää nyt tätä reittiä, mitä me lennetään tällä hetkellä. Paitsi ne lentää tosiaan tulee jossain 3,5 tonnissa, että... Joo, ei oo nähty. Ei. Täällä on Untamo 408. Okei, no se on. Löytyy. Sen K-osiolta IL2 Turmovik 1946, se oli 408. Joo. Siitä tehdään 409 ja... Joo. Sitten niin Ultrapack 201 paketti siihen ja... Joo. Mä snapparin tehdä jotkut ihan valmiit asennuspaketit. Joo, periaatteessa mä voisin laittaa tohon serverille, niin tietysti piraatismi syytteet, mutta kuka oikeesti jaksaa enää tästä? Onko taloudellisia intressejä? Tuskin suuria. Niin ja vois laittaa niinku salasanan taakse. Tietysti yhdistyksen nimissä ei arvaa. Ei tietenkään. Mutta silleen se olisi kätevä.
Imuroi täältä toimiva vaan Warbirds. Täältä löytyy 4071 M. Yeah. Voisi noissa tapaamisissa ainakin levittää semmoista Illun ja VPn ilosanomaa. Se viimeksihän se aika hyvin toimi. Siellä oli ihan kunnon sessio. Niin ootte varmaan lähdössä Isedin kanssa virroille. Kyllä, minä ainakin on. Koska se on? 4-7.4. Onko se niinku huhtikuun eka viikonloppu? Kyllä. Tokihan sinne pitää lähteä. Mä olisin muuttanut siihen naapuriin jo siinä vaiheessa. Toisaalta ne muuttotohinnat on aika lailla pahimmoillaan siinä. Saattaa olla muutakin ressiä. Joo. Mutta jos pääsee irtoamaan, niin käyhän siellä vaikka päiväseltä. 100 kilsaa tai jotain. Elikkä huhtikuun 6. päivä, 5-7. päivä. 4-7. No sattuu olevan vapaata kuule justiin sinulla. Joo. Ihan se ei oo käynyt noissa. En oo ikään käynyt. Joo, kannattaa. Hauska. Kaljaa ja pelejä ja sauna. Se kuulostaa ihan lupavalta. Yleensä hyvää ruokaakin. Niin, totta. Se on kyllä ollut ihan huomiota herättävä. Kuka se on yleensä kokannut meidän? Mikä se oli se kaveri? Karge vai mikä? En muista niitä niin... Niiden nimiä ikinä. Tällä kertaa on jopa itellekin niin nimipaita päälle. Meikäläisellä alkaa mennään talviloma justiin silloin tiistaina ja kestää 16. päivää asti. Joo. Tässä mulla alkaa maanantaina loma ja pari viikkoa on sitten taas niinku talviloma. Mulla on tossa niinku 4 viikkoa talviloma. Ei paha. Ihan kiva. Joo. Mä voisin Hapin ottaa tosta mukaan kyllä. Mä varmaan tuossa 4. päivästä mä voisin mennä, taikka tossa alkuviikosta Kauhavalle, niin mä voisin hakea Hapin mukaan tulla siihen Viroon. Meiltähän siitä pitkä matka ois. Joo. 100 kilsaa. Jos tuossa Svartnessissa olisi ammuttu, mikä nyt tuossa meidän kello 10, niin kyllä me olisi nähty se tuonne. No luulis. Okei, mä rupeen katsomaan jotakin Vilmin-pätkää tässä nyt, ei tästä nyt... Niin. Mikäs on inverssi 125 asteesta? Mikä? 125? Päinvastainen kurssi, hetkinen. Niin se on niinku 93,5. Eli 325. Okei. Joo. en osaa laskea yhtä. Okei, katellaan taas joku toinen päivä, mä painun tonne. No, Okei, yes. palataan. Moi. Juu, palataan moi. Niin ja varsinkin nyt näissä niin kentillä pitäisi olla jopa IT-täkin, niin ilmeisesti ensimmäisessä tehtävässä millään kentällä ei ollut IT-tä. No niin, se helpotti vähän. Joo, Seippareitten työtä. Kyllä. 90, 100, 20, 125. Mikä se on suunta? 25. Pohjoinen tällä hetkellä. Otetaan se hetkinen. Ei se on niinku... 125 on niinku 35 astetta. Joo. Niinku 90 asteesta. 235. Joo. Siis... Ei kun 325. Okei. Okei, käännetään.
No käännetään tälleen loivasti, kun se ei oo. Joo. Mielessään vaikka vähän pienemmillä tehoilla vähän aikaa. Niin. No ei tää nyt tuu pahastikaan eilen. Joo, ei ollut niin paha mutka. Mitäs, ootko ollut maalämpöön tyytyväinen lämmitysratkaisu? Kyllä. Voi sanoa, että niinku käyttökustannukset 0. Joo, paljonko on sähkölasku? No sähkölasku Kuussa. on kyllä niinku hetkinen. Mitähän se nyt tekis? Olisiko se niinku jotakin 40-45 euroa kuukaudessa? Tulee yleensä 2 kuukauden lasku joku 90 ja 100. Joo, niinku kaikkien siirrot ja muut. Hetkinen. Niin nyt se, Kaikkinensa. joo, kyllä se nyt se oli, kun me liityttiin tuohon, niin ihan liityttiin niinku osuuskuntaan, sähköosuuskuntaan, niin nyt se tulee ihan niin laskussa tulee molemmat. Joo, no ei Joo. hullummin omakotitalolta. Joo, ei tämä kyllä niin Mutta siinähän on niinku sen... Niin, kaikki. kaikki. Lämpö maasta. Mm. Se toimii niin hyvin. Ei tarvii paljon niitä vastuksia hehkutella missä. No joo, siellä ois niin joku parin kilowatin niin semmonen apuvastus siellä kattilassa, mutta ei se ole ikinä käynyt. Joo, no se on kyllä ihan... Mites investointi tai se on jotain Se on niinku 10-20 tonnia. Pumppu on 5 tonnia, asennus pari tonnia niinku tuohon niinku talon putkistoihin ja maaputkistoon. Niin, mutta sitten se maa on se niinku mikä on hyvin variaabeli siinä. Eli jos sä oot jossakin taajamassa, tihiässä taajamassa, etkä pysty, niin sulla on pieni tontti, niin sä et pysty tekemään tietenkään pinta-asennusta. Niin, se on sitten joku porakaivo. Niin, porakaivo, tai jos sattuu hyvä tuuri, että on joki vieressä, niin sinne letkut vaan, niin no se on tietenkin kaikkein halvin se jokivaihtoehto. Siinä ei tarvitsisi kovin pitkästi olla sitä letkua. Muutama 10 metriä. Joo. Se on se kaikkein halvin vaihtoehto. Sitten on tämä maapinta-asennus, eli noin niin kuin johonkin, mitä se on, 1,20 m syvälle jää se putket. Niin meillä on 600 metriä sitä. Eli niin kuin metrin päässä toisistaan kierrättää niin kuin 200-300 metrin piiriä niin kuin rinnakkain. Joo. Rinnakkain kytkentä. Hetkinen, miten se jää nyt noin paljon tuo maa tuonne meidän vasemmalle, niin voisi melkein ottaa enempi. Otetaanpa joku 300, kallistetaan saman tien. 300, joo. Joo, en tiedä mikä ratkaisu sillä Jyväskylässä. Ruvetaanko rakentamaan mekin, tai rakennuttamaan, ei mulla ole kyllä intressiä olla Raksalla. Se on sitten se porakaivo on tosiaan se kalleen ratkaisu ja se on sitten siihen voi mennä tonnitolokulla. Joo. Tuo niinku maalämpö kuulosti äkkiseltä ajatuksena hyvältä. Se on kyllä joo. Se maksaa niinku, no tosiaan jos sen saa tämmöisellä niinku kohtuu halvalla ratkaisulla niinku tuo pinta-asennus. Se ei ollut Ja siinä kuoletusaika on aika lyhyt. Niin, kyllä. Tietysti, miten pitkään pumput toimii, onko niistä vielä kokemuksia maailmalla? No ilmeisesti Tai muut ihan, huoltojutut. Niin huolto ei ilmeisesti ole kauhean kallista, että ja niitä on paljon, eli se on niinku varaosia ja niin osaajia löytyy. Se ei sitten se työ ei ole mitään erikoistyötä, että se olisi kauhean kallista. Ei ole vielä kokemusta, että miten paljon se on se ei-kallis, mutta ja se pitäisi tulla aikaisintaan niin kuin 5 vuotta niin kuin sen pumpun asennuksesta käyttöönotosta, mutta yleisimmin vasta joskus tyyliin 10 vuoden päästä. Joo. Eli ne on aika kestäviä ja tai ollut aina. Se on suunnilleen yhtä kestävä härveli kuin jääkaappi, niin kuin sen niin kuin tekniikkansa osalta.
Totta. Mikäs siellä on niinku ajoaineena siellä putkistossa? Se on mitä kiertää sillä maassa, niin on niin viinavesiseos, etanolivesiseos. Joo, okei. Denaturoitu valitettavasti. Heikkona hetkenä ei käy sieltä. Niin. Pitääkö sitä jotenkin vaihtaa? Vanheneeko? Ei se vanhene, mutta se koko ajan pikkusen häviää hitaasti. Jostakin pikkusen vuotaa tai en tiedä miten se. Niin. Katoaa koko ajan pikkusen. Niin. Täysin tiiviitä putkia olemassa. Niin. Aina jonkunlaista diffuusia. Sitä pitää semmonen joku muutama desi vuodessa lisätä. Joo. Paisunta säiliä. Aika huoltovapaat. Kyllä. No, tuntuu, että puolet fyysikoista on tuolla sairaalassa pellettilämmittäjiä. Se on semmoinen elämäntapa, kuulostaa siitä. Joo, sehän on... Asuu pannuhuoneessa. Sehän on semmoista että jos sulla on on niinku mehtää tai niinku muuten puutavaraa käytettävänä paljon, niin sehän on käytännössä ilmainen lämmitysmuoto. Niin no pelletit täytyy kyllä jossain. Niin sulla täytyy olla haketin ja tai se mikä härveli nyt tekeekään niitä pellettejä. Jos on oma semmonen. Niin, että jos sulla on puutavaraa niinku mehtää itellä, niin sähän harrastuksena metsuroit ja kaatelet puita ja sahhat pölleksi ja tai miten se nyt tehdäänkään ja nakkaat sinne pellettikoneeseen ja se survoo niistä pellettejä tai mitä haketta tekeekään. Joo, niin totta. Onko jollakin siis semmonen oma kone? Kyllä ne ostaa aina jostain toimittajalta. Niin. Hetkinen, tuo on tuo Ruikula-vuono, eli tämä on tämä Hamninbergin vuono. Joo. Eli meillä on tuossa Antti Niilo 20. Nyt tuli joku Teamspeak, joku viesti kahtoon. Niin tuli. Mistel ICR. Tuo on vähän huono, kun tuo on niin alt-tappaus aina katkaisee tuon nauhoituksen. Tai kuitenkaan kaadasta. No ei onneksi. Näköjään. Niin onko se teillä talo ihan niinku ite tehty? Miten se piirustukset? Joo, niin piirustukset on teetetty, niin tehtiin tosta hetkinen. No se oli joku talotehtaan, niin semmonen kuin Kartano 172 neliöiden mallista niinku modailtu ite. Niin ja sitten teetettiin tosiaan niiden modailuehdotusten niinku semmonen kerättiin niinku, tai siis piirreltiin vähän niinku ite siihen, että miten me haluttais ja niin siihen kuvaan ja sitten niin ihan suusanallisesti niin silleen niin piirtäjälle niin mikä oli ilmeisesti se on niin Nivalan niin ammattikoulussa niin ihan opettajana toimii, opettaa niin puutöitä kautta niin kirvesmiehen hommia niin. Joo. Ajetaan tästä meidän Vatsfjordista ohi ja niin käymään tuolla niin Antti Iivari 22 varalta pyörähtämässä. Palataan sitten takaisin. Meillä on kyllä hirveän lääniä tässä katettavana. On. Helposti voi käydä tulla selän takana pyyhkimässä joku kentä tyhjäksi. Paljon vartijana ollut. Koko ajan meinaa nähdä dotteja, mutta ne onkin vaan mitä liian. Minkähän silmissä heittää. Minkähän vaikeustason AI niin nuilla on noilla meidän brustereilla. Onko ne jotain nyybejä, niin
Ne ei tietenkään pärjännyt sitten. Kun ainakin yksi on ammuttu alas. Aina huusi, että meideitä. Joo. Ja oliko se teidän ensiasunto vai oliko? Joo. Kyllä. Niin. Mä oon tässä taistellut osakemyyntiä ite. En antanut välittää. Joo, ainakaan vielä. On ne vähän soitellut, että hei nyt olisi varmoja ostajia. Varmaan. No sitten tietenkin, jos niin on jo valmiiksi ostaja, niin sitten tietenkin voi niinku harkita sitä, että antaa jonkun muutaman prosentin välityspalkkion, niin jos sillä on jo, että tässä on niinku, tässä olisi paperit, Totta. että allekirjoitan, niin rahat lyön kouraan ja minä otan siitä sen jonkun prosentin. Että kyllä se itselle ainakin keleippaisi semmonen, jos on muuten niinku hankala olisi saada. Niin mikä ettei. Ei tossa, no yksi on vähän silleen kiikun kaaku, että saako se lainapäätöksiä. Joo, Ei itselleen nyt väen paljon ollut sunnuntai näytössä. Joo. 3 pariskuntaa. Joo. Joo, itellä tosiaan hyvä kun niin tää on aivan ensimmäinen asunto, mikä me ollaan ostettu niin sanotusti, niin lainaetu. Tai mikä se nyt onkaan se. Niin miten se oli se jotain No tästä varainsiirtovero kyllä, mutta se toimii vain kiinteistökauppoihin, eli no teillä se tontti, onko se vuokra vai joo, oma? siitä me saatiin se varainsiirtovero takaisin ja sitten niin tai oliko se, että suureksi osaksi takaisin. Ja sitten niin oli se tässä niin lainan korosta oli jotenkin. Koron verovähennys taisi niin, olla. joo, kyllä. Siinä oli joku ero, en muista Joo, tarkkaan, se oli ihan että mikä. huomattavaa. Joo. Joo, että Kyllä, ihan kilahtaa niinku palautuksena meille tilille sitten aina joulukuussa. Joo, kyllä. Se on ihan mukava. Koska täytyy kuitenkin maksaa aika monta tonnia tuossa vuoden aikana, niin siitä kertyy ihan hyvästi palautusta. No, 12 tonnia ainakin, kun minusta nyt se on jossain tonnin kieppeillä se. Tai no, eihän se tietenkin vähenny, tai tätä, niin korkojahan se nyt suurimmaksi osaksi. Tai no niin, siitähän se nyt justiin tuleekin tietenkin. Nyt ääni pätkii. Jaa. Perä. Missäs kohtaa se kenttä? Niin se on tuolla joen toisella puolella. Uskottaisiko, että tuolla ei oo mitään ja käännyttäis takaisin. Pitääkö se käydä kentän päällä pyörähtämässä? Olisiko on löpöä? Löpöä on kulunut 100 yksikköä. 400 oli noin aluksi. Mitä se tarkoittaa tuo mittari, kun tuo mittari menee 700 asti. Mutta niin se on kuitenkin alussa sen 400, vaikka se on, ja se on 100%. Niin, totta. Mites drop-tankit? Niin, eikä niistä drop-tankeistakaan voi tulla kuin niinku joku 25% enempi tai jotain semmoista. Tai ehkä puolet maksimissaan. Niin no jos olisi justin puolet, niin sittenhän se menisi 800. Tai siis kaksinkertaisesti tavallaan. Kaksinkertaista se niin drop-tankki sen kapasiteetin, niin sittenhän se menisi jo 800. Mitä nyt onkaan.
Eikä nyt Gallonia on varmaan, mutta... Olisiko Paunoja? En tiedä. Mites isoja näissä koneissa yleensä on? Onko vaikka G2? Se on 400 litraa. Joo. Se on aika niinku koneeseen suhteessa aika pieni. Toiminta-aika ei oo kovin iso. Tai no, se on tietenkin, kun se on niin hyper performance, niin se horniikin sitten hirviänä sitä löpöä. Kenttä näyttäis ehejältä, siellä on koneita rivissä ja niin näyttävät ehejältä. Tuossa meidän kello 2 alhaalla. Käännytäänhän takaisin. Otetaanpa tästä niin tiukka ristikäännös. Lähtee nyt. Jes, ne suunta on mikä. Ja vastakkain 425. Olisiko se nyt se 130, kun me käännettiin vähän? Ei kun hetken, ei, kyllä 125 aluksi vaikka. Meillä on melko harva haavi tässä. On. En tiedä jaksaako tätä joka keskiviikko, ihan tää työviikko. Tämmöstä partiointia. Joo, mä kyllä kirjoitan tuohon viestiin sitten, että niin ei ainakaan 2 miehellä onnistu, että 4 miehelläkin olisi ollut niinku vähän järkevämpää, mutta niin mä oon aina kirjoittanut sen debriefi. Joo, ne on kyllä ihan mukavia. After action reportti, se on ihan mukava kirjoittaa aina. Puida asioita. Siinä tulee johdollekin sitten niin aina niin kuitenkin palautetta. Niinpä. Kyllä ehkä joku muukin saattaa lukea tästä täällä touhuillaan. Joo, kannattaa jatkaa jos jaksat. Kyllä, niitä on ihan mukava kirjoitella. Ihan omaksi huviksikin. Joo. Kakkoset ampuu toisiaan. Toinen oli vaan B ja toinen R. Aina on jakautunut sille. Joo, ilmeisesti niin nyt on tällä Aksiksella on niinku enempi pelaajia. Tai oli ainakin. Niin ne on sitten vähän tunkenut nyt tonne punaisille niitä, jotka on tullut niinku jäljempänä peliin mukaan. Joo. Että teidänkinhän olisi pitänyt kirjaantua sinne tuonne niin SEOHQ-foorumeille ja niin liittyä niihin user-gruppeihin, mutta... Joo, mä yritin eilen, mutta siitä ei ole tullut viestiä. Pistin hakemukset. Okei, joo. Joo, se oli kai, että pitää jonkun adminin katsoa ne hakemukset. Joo. Mutta en minä nyt tiedä, onko sillä mitään merkitystä. Se pyysi vaan niin se johtohenkilö siellä. Oliko se tuo Grossi justiin? Niin Joo. 22 GCT Grossi pyysi niitä. Veineessin kylä kello 4. Näinkin on kiinnitetty aika paljon huomiota. Niemen nokas, joo. Detaileja hyvin näissä. Tuossakin kun kaikkia on tiet ja talot ja laiturit ja kaikki. On joo. Ihan mukava kyllä.
Ne oli hienot maisemat siinä sellennettiin niillä sappreilla. Mikä ja vastaan. Ne jäi jotakin mieleen. Joo, Korea. Suihkia. Fööneillä, joo. Ja räjähdellä randomilla. Kyllä. Mihinkä se räjää? Se oli, no ainakin niin, ne epäili, että siellä on jossain on niinku korruptoituneita niinku objekteja, jotka leijuu niinku ilmassa. se, joo. Että ainakin joku oli niinku löytänyt niinku ihan sitä niinku karttatiedostosta, että siellä jossain leijuu niinku joku bunkkeri ja se on näkymätön. Joo. Se on niinku tehty karttatiedostossa, että se on tosiaan määritelty näkymättömäksi ja se leijuu jossain tyyliin 1000 metrin tai 500 metrin korkeudella. Sillä vaanii. Se oli varmaan joku semmoinen. Jos oli yksi bunkkeri. Ja sitten se oli siinä just... No se oli varmaan just jossain siinä sen kentän lähellä. Että kun me noustiin ylös ja sitten lähdettiin nousukaartoon, niin eikö se justiin silloin ollut, kun se jysähti sulla? Mm. Se oli kyllä erittäin mulle pudotusrikas kampanja. Joo. Sä sait jonkun mitallinkin. Tuliko se sieltä? Joo, se oli näitä No niin. 102 justiin. Jugoslaavit antoi mulle. Tässä on sulle mitali. Kivaa. Onneksi olkoon. Hyvä, tuli heti mieleen se Lapilainen lintu ja se sketsi siitä työmiestä, joka jollakin puuverstaalla jotakin värkkää ja se tympääntyneen näköisenä ja sitten tulee yhtäkkiä sellaiset hienot herrat, jotkut pomot siihen paikalle ja lättää silleen mitalin rintaan ja toteaa, että tässä sinulle mitali. Onneksi olkoon ja sitten käteellään, kaikki kättelee sen ja sitten ne poistuu ne herrasmiehet siitä paikasta. Meidän kenttä näytti vielä ihan ehjältä. Se jäi tuonne kello 5, kello 4. Tämä on siis minun kenttä, sinähän tulit tuolta Svartnessista. Niin meidän pitää laskea tuosta noille samoille kentille, mistä lähdettiin. Joo. Niin kato tuossa, niin mikä on tuo punainen nappi ja sitten tommonen tuolla oikealla tuossa ohjaamossa, niin siitä vasemmalle ylös on kello. Joo, kellohan se. Niin tehtävä starttasi ilmeisesti 5.00. Niin se loppuu siis 7.00. Vaan, että tietää, että milloin suunnilleen lähtiä niin kotiin. Niin meneehän sitä joku hetki. No nämä Batsford ja nämä niin Svartnessihan nyt on lähekkäin toisiaan, mutta... Tai no, lähekkäin, mutta... Ainakin vartissa ajaa. Se oli kyllä, niin kun aloitteli tätä harrastusta, niin se tuntui, että se navigointi on aivan mahdotonta. Se on kyllä niin, että sen on oppinut kyllä. No varmaan näissä skortseissa kaikkein parhaita. Joo, eihän se helppoa oo. Sitten jos maasto on vielä tämmönen. Joo, no tämä nyt on minusta jotenkin kuitenkin aika selkeä. Niin, nämä vuodot erottaa hyvin. Sumua. Niin kyllä rannikolla pärjää.
Mm. Vaan kylläpä se siellä Smolenskin kartallakin, niin siellä oli ne, niin no siellä melkein joutui niinku tyyliin teitä ja metsiä, niin niitä piti seurailla ja... Totta. Ja sielläkin oppi aika äkkiä niinku tunnistaa justiin niin, ne alueet, että Rudnajan kenttä oli semmosella niin laajalla aavalla. Sitten kauempana oli joki ja niin siihen Rudnajan kentälle laskennuttiin monet kerrat. Ja monesti savuavana. Kyllä. Niin sinä olit siinä kampanjassa niinku maavoimien komentaja. Joo. Aika tuskasta hommaa. Sen työkalun takia. Joo. En tiedä, onkohan se on varmaan kehittynyt aika paljon. Saattaa olla, joo. Oliko silloin, että joutui niinku yksittäisiä tankkeja joutui siirtelemään? Joo. Olisiko siinä, tai olisiko ne ollut pakkiryhmiä 3? Joo. Tai jotain. Tai aika pieniä yksiköitä kuitenkin. Ja lastaamaan juniin ja viemään niitä siellä. Ja polttoaineet tietysti yhtä lailla. Tolloja jotenkin niitä. Niin joo. Onkohan punaisilla kuinka paljon AI? Kamaa. Tuskin ne hyökkäämään niitä. Hei, dotteja suoraan eessä kentälle hyökkäävät. Täys teho. Okei. On hyvä. 100%. Suoraan edessä 2 dottia. Tai ainakin 1. Toinen taas syöksyy. Fläkki amputoo yhden ilmeisesti. Oletetaan, että tuo korkia on vihu. Joo, IT-stä ja on. Enpä nää. Suoraan kello 12. 126 on mulla suunta. Tämän mä arvasinkin, että, niin että me ollaan justiin toisessa laajassa, kun ne hyökkää. Toivottavasti ne ei ole jo niinku tehneet töitänsä, vaan että ovat noista niinku vähän niinku tulolla. Jos tuo on joku lagi tai joku, niin eihän me saa kiinni sitä. Niin, totta. I16 me kyllä saadaan kiinni. Joo, se kyllä. Tai luulisin. Joo, katoimme vähän niitä sartteja. Saahan. Ei kannata jäädä vääntämään. Joo. Näetkö nyt se? Kello 11. Mulla 125 suunta. Toinen dotti tuolla kello 10:30. Ei. No, tuuppa tiiviisti. Niin Mä tuun perässä. Mulla on 100% teho tällä hetkellä. Missä korossa ne on? Pikkusen hyvin vähän alempana. Rupian kallistaan kohti. Katsotaan nyt teet tuossa kentällä. No, en kyllä näe yhtä. Tullaan perässä. Joo. Ne 2 rottia kohtaa tuossa minun, niin no kello 12. 11:30. Mulla on 100 suunta. Joo. Oliko se kenttää? Joku siellä savua. Toivottavasti se on vain se tippunut vihollinen. Pysykö vauhissakin mukaan? Joo.
No nyt näkyy. Eli me saavutetaan. Palautu. Ai mitä? Tosi pitkä jumi oli. Joo, vähän 5 sekuntia. varppailee. 5 sekuntia oli ihan vaan niinku ruutuseis. Joo. Sä oot Niin onko sulla mulla on ihan 100%, täysillä? mulla on 100%, vois laittaa 105. Joo. Ne hävis pilveen. Radiaattori auki. Joo. Perhana. Nyt näkyy. Olisiko ne just tuossa pilven sisällä? Joo, kiitos. Tehdään tuosta niitten oikealle puolelle tuohon pilven rakkoon. Ne kääntää vähän niinku oikealle tieteen. Joo, käännetäänpä tuohon seuraavan pilven rakkoon. No, heitaanpa tuota pilveä kohti, minkä päällä ne nyt näkyy. Joo. Nyt kaipais niitä ohjuksia. Totta. Saisi kosketettua niitä kivasti vähän kauempaa. Joo, kyllä ne vähän on kurssi niillä oikealle pikkusen. Ei me piru niitä saa kiinni. Joo, ei me ehkä boosterilla mitä liian avata. Tiedätkö sä mitä siellä vastapuolella on? No sillä on nekin Muuta kuin laggia ja niin I16 siinä. Joo. Laggia me ei varmaan kiinni saa. Niin, en muista statteja, mutta on kai se nopea. No voi paska. Pitääkö meidän luovuttaa, nyt kun ei nähäkään niitä? Ei hyvä kovin lupaavalta kyllä näytä. Joo, ei. Me ollaan tuolla vihollismantereella, niin sitten kun me sen saadaan ne kiinni ehkä. Ja aika loppuu. Ja löpökin loppuu ja aika. Tai no löpö ei ehkä, mutta aika. Joo, ristikäännös. Selvä. Vaikkapa suuntaan, no, länsi nyt aluksi. Ja tehot 60. Tai no 70 vaikka. Otetaanpa vaikka 300. Kalistetaan hitaasti vaan oikealle. 300 jotain. 315 vaikka suunnaksi.
kun tulee tänne huoneeseen lämmö. Tää on niin näyttökuum, niin huhkaa hirveänä lämpöä. Mietin, että voisi uuden näytön ehkä hankkia. Katso, ei olla 5 vuotta vanha. Joo. Valotehan on himmentynyt. Mikähän tuo on? 2.2 ehkä. Joo. Joo, mitä saa 2.6 jo. Joo. Parilla 300. Niin, ei oo kyllä pahaa hintasi. Ajatko sä sitä omaa monsteria täydellä resolla vai? Ei, tämä on niin 75%. Se on tosiaan, että jos mä laitan sen täyden resoluution, niin ei näe dotteja, ei yhtään. Niin just, sitä ei välttämättä kannata sekään, ainakaan lentohommia. Niin, kyllä tämä lentohommi on hyvä, mutta tämä on siis, kun tämä vanha simu, niin vaan piirtää ne dotit, niin niinku näytön koosta riippumatta, niinku miten se oli 4 pikselinä, 4 niinku pikseliä yhdessä nipussa. Niin joo, totta, Niin, ja sitten kun ne on niin pikkusia. Niin. Niin sitä ei vaan ihmissilmästä erota, vaikka mulla on niinku täydellinen näkö, niin Joo. ei silti. Niin kannattaa ottaa joku mahdollisimman iso ja perusreso. Tämmöset nyrkin kokoiset pikselit siellä. Helpottaa hommaa. Niin, kyllä tämä on sitten niinku muussa. Hei, mitä hitto? IT, mitä hitto? Laiva-osasto tuossa kello 12. Onko? No niin, on helvetti. Oho. Saakeli. Pohjoisen käännös. Joo. Jännää. Neljä risteilijää, kolme raskasta risteilijää, 2 kevyttä risteilijää, hetkinen, yksi hävittäjälaiva, 4 risteilijää ja 3 hävittäjää, joo. Neljä pientä ja 3 isompaa. Ei kun toisinpäin. Joo, käännetäänpä takaisin tuonne, niin hetkinen, missä kohtaa mä vähän kruisailin tässä, miten sattuu. Käännetään länteen, käännä sä en. Eikö siis, joo, länteen, sä en. Joo, käännän. Kirjoittelin, niin meni miten sattuu. Läns. Länsman. Tuo kyllä jauhaa varmasti tuon kentän ihan tuusan nuskaksi. Todennäköisesti. Ellei siinä nyt jotakin 8 ja sun muita on, jotka jauhaa ja laivojakin. Tässä olisi niinku puoli tuntia aikaa. Tulisiko? En tiedä. Osaskohan siihen tulla enää ketään tuohon vihollisiin. Käydään vielä tuossa Svartnesin päällä pyörähtämässä, niin otetaan etelään tästä. Mä käännän tuossa.
separaatiota. Niin tässä kun ollaan katsottu tässä Fortnitein kenttä, niin mä jatkan sitten tuonne jässää tähän niin pörräämään niin lopputehtävää ajaksi ja mä lähden tuonne Patsfjordiin laskuun sitten. Joo. Kyllä varmasti tykittää noin kaikki, mitä tuossa nyt on tuolla kentillä tuusan nuuskaksi. Joko ne pommittaa siellä? Joo, hirvi ja molskaus tuossa tuossa lentoveneessä taas. Joo, niinpä on. Joo, siellä iskemät. Kyllä. Tässä olisi laitettu vähän näitä efektejä kanssa. Uusiksi HSFX. Joo. Hienosti näkyy tuonne kauemmas. Mitäs siellä menee torpedo? Tuossa saaren ja noiden laivojen, ihan tuossa rannassa, montakin torpedoa. Se on niinku saaren ja laivojen välissä. Viivoja näkyy. Joo. Missä? Saaren ja laivojen välissä. Nyt siellä yksi torpedo molskahti. Isommalla zoomilla näkyy viivat veessä. Missä sä muuten oot? Sungello 4 vähän alempana. Siitä. Joo, no en näe kyllä torpedoja. Osuko niistä siis joku, mihin päin ne oli menossa? Laivoja kohti, niin. Ei, kun niin tänne meihin päin on ne torpedot tulossa. Ihan Okei. mihin sattuu, ne nuo laivat, ne Joo. ampuu niitä. Niin. Destroyerithan niitä pystyy putkia. ampumaan. Joo. Mutta joo. Jäähän sä... Ottaa mantereen. Mutta joo. Jäähän sä tähän niin pörräämään ja... Joo. Tää kyllä mennä laskuun. Ei ne enää tuu. No eipä varmaan. Mä vien nyt tämän tuonne, niin mä Nukuttaa jo. irtaanutan muodosta. Minä Joo. lähden tuonne Patsfjordiin. Niin, ettei ne vaan niin koita mennä mahdollisimman äkkiä niin renkaat seis ja no ootan nyt se 10 sekuntia siinä maassa se renkaat seis ja sitten heti disconnect, että ne ei pommita sua siihen kentälle. Tai no jos näyttää, että sinne tulee pommitusta sinne kentälle, niin lähde minun mukaan.
Sä oot lähempänä. Varmistatko vielä niitten niin, tämänhetkisen suunnan? Niitten laivojen. Joo, ei näyttäis mitään, kun täällä on niin sumuisaa. Noin niinku tommosella 45 asteen tarkkuudella. Joo. Voi, täällä meidän koneita taitaa olla paskana. Savu vaan nousi. Mitä se niinku pommittaa? Täällä on tämä joku satama. Niin, se niin Lentoveneessä. Lentoveneessatama, joo. Joo. Sillä tykit käy kuumana. Niin se suunta on. Onko noin etelä? Kutakuinkin joo. Etelä. Joo. Ja sijainti edellisen Antti Paavo 17. Joo, ihan tässä kentän vieressä. Tehtävä aika on 25 minuuttia noin loppuun. Tehokas IT-suoja niitä on. Joo, ei kannata lähestyä. Hienosti pölisee. Silti kutoseensakin niin vainoharhaisuuksissaan. Nyt kun on yksin. Hamninbergin vuonon kohdalla on menossa. Jonkun verran lentokoneen romua täällä on. Joo. Onko montakin? Tässä on niitä savuavia raatoja ja niiden päällä sitten uusi kone, kun se on spawnannut jotain. Jaa, en tiedä. Spavnaileeko siihen uusia tuhottavaksi? En tiedä, olisiko 6 konetta. Onko senkin hajalla? Joo. Tässä lähellä, en tiedä onko muualla lisää. Tykittääkö se niin laivasto siihen? Ei näytä tulevan tänne. Joo. Okei, painan diskoa. Jees. Te olette RT-sänky. RT-bed. Mm.
Kotikenttä näkyy. Tää ei oikein tunnu, että tää niinku välittäisi mitään niinku tästä nopeudesta nuo kierrokset. Käy aina samalla tasaisella kierroksilla. No. En tiedä, parantaisiko se vetoa sitten kuitenkin, jos niin hallinnoisi jotenkin proppitsia. Niin voihan se olla, että se optimaalinen ei oo 100. Joo, mutta kun ei oo tunnettu tätä konetta niin hyvin, että osais sanoa. Pyörät seis. Moottori seis.